Moro, mä oon Tere ja tässä on mun totuudenmukaista ehdottoman oikeat mielipiteet ministeriöiden pikkujoulujen kustannuksista. Muutama viikko sitten oli vähän kiehuntaa ja kuohuntaa mediassa, kun esimerkiksi valtioneuvoston kanslian ja opetus- ja kulttuuriministeriön pikkujoulukustannuksia ruodittiin mediassa. Ja tietenkin kun hallitus on nyt ottanut asiakseen kasvattaa menoja tai julkisia menoja varsin holtittomasti ja käytölle ei näytä tulevan minkäänlaista stoppia, niin tietenkin nämä ministeriöiden pikkujoulutkin herättää vähän silleen kysymyksiä, että no miksi näihin piti käyttää näin paljon tätä massia. Ja, no joku sitten somessa äh, huomaatti, että no eihän me nyt voi tietää, että kuinka äh, paljon tai vähän tämä äh, edelliset, tai nämä edelliset pikkujoulut makso, kun me ei tiedä, että paljonko ne sitä edeltävät makso silloin, kun Sipilä hallitus oli vielä, tai hallitsi vielä ministeriöitä. Ja mun mielestä se oli niin hyvä pointti, että mä kysyin niistä ministeriöistä. No mä en kysynyt kuin kahdesta ministeriöstä, mutta nämä luvut on aika hätkähyttäviä. Mennään suoraan asiaan. Opetus- ja kulttuuriministeriö käytti viime vuonna, eli nyt kun se oli Lee Anderssonin hallussa tai komennuksessa, niin 33 600 euroa pikkujouluihinsa. Ja edellisen hallituksen aikana 16 200 euroa. Eli kulut tuplaantui jostain syystä opetus- ja kulttuuriministeriössä pikkujoulujen järjestämiseen. No valtioneuvoston kanslia ää, viime vuonna 37 128 euroa ja sitä edeltävänä vuonna 24 100 euroa, noin karkeasti. Eli ää, valtioneuvoston kansliassakin pikkujoulukustannukset kasvoi yli 50 prosenttia. Ja nyt voidaan kysyä, että onko tämmöiselle kasvulle oikeasti yhtään mitään syytä? Koska musta tuntuu, että ei ole. Tai tuntuu, että se on ainakin niin vähintäänkin kohtuutonta. Jos me ajatellaan, että, että OKM-pikkujoulukustannukset oli 170 euroa per henkilö ja useimmissa ministeriössäkin 105 euroa per henkilö. Niin kuulostaa se aika paljolta, koska sisäministeriössä sitten on pikkujoulut järjestetty 47 eurolla per henkilö. Niin onko meillä joku syy, miksi opetus- ja kulttuuriministeriön pikkujoulut maksaa neljä kertaa enemmän kuin sisäministeriön pikkujoulut? Siis per naamari. Mä en oikein keksi. Ja nyt tietenkin joku sitten sanoi, että no Teri täällä, luka varsia, ei tämmöisillä pikkurahoilla mitään merkitystä kokonaisuuden kannalta. Ja mm, teknisesti nämä saatat olla oikeassakin. Mutta vaan siinä tapauksessa, että nämä rahat tai nämä summat laitetaan vierekkäin esimerkiksi valtion budjetin kanssa. Totta kai reilu 50 miljardia vuosibudjetti. Se näyttää aika paljon isommalta kuin vaikka 250 000 euroa, mikä näiden ministeriöiden pikkujouluihin on mennyt. Mutta jos tämä laitetaan ihan oikeaan perspektiiviin, veronmaksajan kannalta, niin mediani palkka muutama vuosi sitten Suomessa oli noin 3300 euroa kuussa, ja siitä maksettu tulovero per kuukausi oli noin 165 euroa. Ja tämä valtion tulovero on se raha, millä maksetaan näitä kustannuksia. Että jos me katsotaan vaikka opetus- ja kulttuuriministeriötä, niin 33 600 euroa 200 suomalaista medianitulosta palkansaajaa on joutunut istuun kuukauden töissä, että ne on saanut veroillaan, valtion tuloveroillaan maksettua nämä ministeriön kekkerit. Ja valtioneuvoston kanslian pikkujouluihin on pitänyt 225 suomalaista käydä kuukauden töissä ja maksaa valtion tuloverossa, jotta ne kemut on saatu maksettua. Valtioneuvoston kanslialla meni pelkin koristeisiin joku 5 tonnia, ilmapalloihin jumalauta neljä tonnia. Montako suomalaista joutuu istuun viikon, kuukauden, vuoden töissä, että valtioneuvoston kanslialle saahan järjestettyä ilmapallot pikkujoulukekkereihin muutamaksi tunneksi? Kyllä tässä julkisessa rahan käytössä kuitenkin joku tolokku täytyisi olla. Ja tässä tullaankin siihen, että julkisella sektorilla on hirveän hirveän huonot kannustimet säästää rahaa. Mä nyt suoraan en tietenkään osoita ministereitä itseään, koska mä vähän epäilen, että ministerit olis jotenkin sotkeutunut pikkujoulujen järjestämiseen sinällään. Mä luulen, että heillä on paljon muutakin tekemistä, mutta totta kai ministeri vastaa oman ministeriönsä rahan käytöstä. Mutta mä luulen, että, että kuitenkin siellä on ollut joku virkistystoimikunta tai semmonen, joka sitten on, on tota, nämä kemut järkännyt. Ja Tämmöisiä saan prosentin tai 50 prosentin korotuksia pikkujoulukustannuksiin ei oikeastaan selitä mikään muu kuin se, että ministeriöllä on ollut vähän liikaa rahaa. Ja julkisella sektorilla on aika selkeä mekanismi siinä, että kun haetaan budjettirahoitusta, niin jos se edellisen vuoden määräraha ei ole käytetty, niin silloin ei todennäköisesti seuraavana vuonna tuu samaa vertaa massia. Joten kun vuosi tulee kohti loppuaan ja jos kassassa on ylimääräistä, niin silloin niitä rahoja ruvetaan heittämään, heittämään tyhjyyteen. Joku sillä sanoi, että no ei pidä paikkansa. No kyllä muuten pitää. Mä nimittäin tänä päivänä keskustelen aika paljon julkisen sektorin työntekijöiden kanssa ja te hämmästyy minkälaisia tarinoita sieltä kuuluu silloin, kun ei ole liikaa korvia kuuntelemassa ympärillä. Julkisella sektorilla täytyy olla tuhansia ja taas tuhansia tämmöisiä pieniä puroja, joista virtaa veromakseen ja rahaa kankkulan kaivoa. Ja mä väitän, että nämä ministeriöiden pikkujoulukustannukset on hyvin selkeä indikaattori siitä, koska mikään muu ei selitä 100 prosentin kasvua ministeriön pikkujoulukustannuksissa. Tämä oikeastaan alleviivaa vaan sitä, että, että julkisella sektorilla on hemmetisti työtä sen suhteen, että annettaisiin jonkinlaiset kannustimet virkamiehille ja julkisen sektorin työntekijöille säästää rahaa. Joku tämmöinen mekanismi pitäisi olla, koska muuten me ei oikein saa julkista sektoria vapaaehtoisesti näihin leikkaustalkoisiin, koska tietenkin kannustimet on väärät ja isommalla kassalla on kivempi operoja. Ehkä se voisi olla jotakin sille, että jos edelliseen vuoteen nähden syntyy säästöä, niin osa siitä säästöstä jaetaan tulospalkkiona työntekijöille ja sitten budjettia leikataan maltillisesti ja näin jatketaan eteenpäin, kunnes budjetti sitten vuosien saatossa pikkusen pienenee ja pienenee aina kerrallaan, toivottavasti ainakin. Toki malleja voi olla muitakin, mistä minä tiedän, mikä niistä paras on, mutta jotakin on pakko tehdä, koska muuten nämä julkiset kulut vaan jatkaa nousemistaan ja nousemistaan, koska kannustimet on väärät. Mutta ei mulla täältä tällä kertaa tän enempää, me palataan seuraavalla kerralla asiaan, se on moro!